Moro! Mun nimi on Juho Nissinen, mä oon 20-vuotias lävyseppähitsaaja Kuopiosta. Tässä mulla on tämmönen projekti kesken. Putkirunkoinen crosscart-auto, jonka on itse täysin rakentanut ja hitsaillut. Täällä on sitten, jos kiinnostaa, niin MM-kilpailu. Tää on ollut 2013 Saksan kisoissa tämmönen puskutraktori. Siinä on aika paljon hitsaamista erilaista. Tänään meillä on avattavana tämmönen Kempin Minarkmik Evo 200. Katsotaan mitä sieltä löytyy. No niin, nyt se on otettu tuolta paketista pois ja sieltä paljastui tämmönen kokonaisuus. Tää on Suomi 100 juhlamalli ja tässä on nämä hienot Suomen lippu kuoret. Takaa löytyy on-off katkaisija. Nyt siellä on automaatti asetukset. Eli yhdestä nupista saadaan säädettyä kaikki tarvittava. Materiaali paksuuden mukaan säätyy langasyöttö ja jännite. Nyt siellä näkyy oleva stainless steel, eli ruostumattomalle teräkselle asetukset, mutta laitetaanpas täältä tuota, se löytyy alumiinille. Tietysti hitsaus lisäaine, eli lanka pitää vaihtaa ja suojakaasukin vaihtuu. Mutta sitten jos tykkää itse säädellä manuaalisesti, niin täältä saadaan manuaaliasetukset, joista toista säätyy jännite ja toista langasyöttö ja hitsausvirta. Mutta nyt me laitetaan sinne tuo lanka sisään, niin luukku auki. Lankarullo. Lankarullo sisään. Sitten katkaistaan tänne langan pää. Ajuutetaan se tuonne. Nyt kun sitä on ajuutettu sinne vähän matkaa, suljetaan täältä nämä lukot. Ajetaanpas se nyt sitä läpi ja katsotaan miten se toimii. Elikkä hitsauspistooli. Tää kaapeli mahdollisimman suoraksi. Sitten vaan aletaan painaa pistooli. Siellä alkaa lankakirja pyöriä ja noin. Nyt sieltä tulee lankaa. Siihen tarvitsisi enää kytkeä suojakaasuletku ja etsiä sopivaa heitsattavaa, niin sitä pääsee heitsaamaan. Tässä oli pikainen esittely, minkälainen vehje kyseessä. Ensi videossa luultavasti päästään heitsaamaan.